Tässä videossa tapahtuu jotakin aivan uskomattoman upeaa ja hirveää ja hienoa ja enpä pitkäaikaan päässyt puristelemaan omia läskejä. Juonipaljastuksia sen verran jo, että meikällä on sen verran HD-näkö tällä hetkellä, että meikä näkee itteni tosta kameran ruudusta, että staying alive, Thank you, man. Okay. Because I'm feeling it. Thank you. Huomenta kaikille, se on lit every day here. Hyvää huomenta kaikille. Se on maailman ainut ritari täällä. Tällä ainoalla hyvällä säällä tai... No... On se parempi kuin Suomessa. Perjantaina oikeasti jo 10 astetta. Eikö lähde se justiin syömään ja sitä kautta suoraan siihen silmäleikkaukseen. Mulla on tunti aikaa tässä ja aivan huikee fiilis, kun on systeemistä. Tekee mieli vaan puristella omaa tissi. Meikä tarvitsee kännykää, sitten meikä tarvitsee syöty. Kondomeja. Nevenen. Purkkaa, silmätipat. Eiköhän me olla aika lit. Paita laittaa päälle tottakai, eihän sitä nyt alasti voi lähteä. Vai voisko? No testataan sitä vasta ensi kerralla, kun tuun silmäleikkauksen tänne uudelleen. Ei vaan hetkinen, tämähän pitäisi olla semmonen silmäleikkaus, jossa niinku näitä rillejä ei pitäisi niinku enää niinku käyttää. Mutta mitä näille sitten tapahtuu? Enkin arvoa, mitä mulle voisi tapahtua. Joka tapauksessa mä lähtee nyt syömään ja tuonne osastolle, joten nähdään 2 tunnin päästä, moro! Lääkäri aukeaa vasta 7, meikä tulee 6:55, eli hyvä minä ottaa täällä lääkäri eessä ihan enemmänkin. Tuolla on joku lastentar. Sepö ja pikku vietnamilaislapsia menee kouluun. A few moments later. Leikkaukset on nyt 4-5 tuntia. Eikä oli leikkauksen jälkeen ihan paskana, se sattuu aivan saatanasti silmiin. Ihan kuin olisi hiekkaa silmissä just ja sitten ei saa koskea silmiin. Ja semmoinen niin kuin aivan jäätävää, silmät vaan vuotaa vettä ja ei pysty tehdä mitään sille. Ja sitten vielä se, että ne passitti meikät siis suoraan sen leikkauksen jälkeen, että nyt sun pitää mennä kotiin. Ja meikä oli sille, että mitä vittu, että ei meikä näe. Kävi onni, siinä oli joku tosi mukava tyttö, joka tuli vastaan ja sanoi, että hei, että se voi jeesata. Niin se talutti meikät koko matkan niin himaa asti kaikki tie yli ja kaikki. Ja sitten meikä oli sille, että ei vittu, että kiitos. Niin nukuin 3 tuntia tuossa ja ei voi kuvailla tunnetta oikeesti, mikä on, kun se näkee vaan vittu. Kukaan ei voi oikeastaan ymmärtää, miten vitu iso juttu tuo meikä elämässä ylipäätänsä on ollut silmät ja hajataitteisuus. Ja miten se on tuhonnut meikä elämää ja miten se on 3. luokasta 8. luokkaan asti elin rillit päässä ja... Okei, meikä näkö ei ole vielä näköjään mennyt ihanakaan mihinkään 20-20. Sanottais, että -5.5, niin johonkin -1.5 tällä hetkellä ainakin nyt puolipäivää leikkauksen jälkeen. Toivotaan, että se huomenna aamusta sitten olisi parantunut entisestään. Se on olo niin kuin Jeesus. Tai enhän minä se Jeesus ollut, mutta kyllä minä omasta mielestäni itselleni näyn takaisin loin. Meikäpä vähän kertoo, että minkä takia tämä on oikeasti meikälle ihan saatana iso juttu. Siis silmälasit ylipäätänsä, kun meikä sai ne 3. luokalla, niin siitä lähtien meikä elämä oli aivan perseestä. Aivan perseestä sinne asti, sinne 8. luokalle asti. Siis, tiedättekö, kun eka on niinku silleen niinku semmonen pieni poika, joka tuntee olevansa semmonen mukava ja haluttu ja semmonen. Mutta sitten yhtäkkiä sulle tungetaan päähän rillit silleen 3. luokalla ja sitten sä veet kouluun silleen niinku rillit päässä eka kertaa. Ja kaikki kysyy, että mitkä noi on, mitä se noi, miksi sä tätä tommoset. Ja sitten on silleen, niinku meikä hävetti ne olla ne päässä. Siis se niinku muutti täysin meikän persoonaa, siis silleen niinku, että se niinku pisti meikät nurkkaan niinku. Meikä ei kehannut kattoo ketään enää silmiin, meikä se tuntui, että niinku, koska kaikki on kiinni siitä vaan, että miltä sinusta itsestä tuntuu, että sulla pitää olla hyvää ja itsevarma olo. Ja silmällä sit niinku vittu säpälöitti meikän itsekuvaa ja itseinhoa aiheutti ja kaikkea semmoista. Ja joskus 7-8 luokan vaihteessa, niin silmälasit oli se syy, minkä takia meikä oli niin vitun masentunut ja niin kuin sille, että olin niin saatanan vihainen äitillekin silloin, kun
kutosluokasta lähtien ja aloin kinuamaan, että äiti, minä tohon piilarit ihan oikeesti, en minä voi elää tälleen, että vittu. Siis elää silleen, että, niinku, että ei tunne olevansa. Niin vittu, 8-luokalla ekan kerran, kun sain piilolinssit, niin silloin oli ekan kerran elämässä tämmönen fiilis, että ei helvetti, että nytkö tämä elämä alkoi, että ei vittu, että meillä on hyvää fiilis, että mitä vittua. Tuntui, että kaikki ovet avautui ja pystyi olla niin oma itsensä ja niin justiin semmonen, mitä halusi. Ja isoin askel elämässä tähän mennessä silloin. Mutta nyt sitten, kun 8 vuotta on läträdynyt noita piilolinssienkin kanssa, niin kyllähän nekin alkaa vähän puuduttaa niin niiden käyttöä. Silleen, kun saa aamurutiini, iltarutiini, niin ota pois ja läträät välillä tilaa lisää lennellään. Niin vittu! Joo, tiedän, että tuo alku oli vähän harhaanjohtava, mutta tsekkaa part 3 huomenna, niin näet senkin, että mitä siellä lääkärissä tapahtui, koska se oli lit. Ja jotta sä pääset tekemään sen part 3, niin tilaa toi kanava nyt tosta. Et oo tilannut vai? Mitä sä teet? Tilaa!